Morjesta! Kuntavaaliehdokas Seppo Lehto käytettävissä 1 ja 2 miekan tapaan kuntavaaleissa valkoisemman Suomen asialla. Kuten tiedätte, Witzerikin joutui turvautumaan välillä miekkaan. Aivan samoin Seppo Lehtokin turvautuu sananmiekkaan. Witzer, uudet jaksot tulevat tänään 2024 vuonna. Vanhat jaksot suosittelen katsomaan Netflixistä. Mitään en saa sponsorirahaa tästä, mutta suosittelen Switzer, korjaan ilman ässää, Witzer. Niin katsokaa, siinä on toiminnan mallia, kuten Seppo Lehto valkoisen Suomen asialla vapaussoturin 1918 tapaan. Ottakaa äänestyslippu kuntavaaleissa, eduskuntavaaleissa, eurovaaleissa valkoisen Suomen asialla Seppo Lehto, vapaussoturi 1918 tapaa. Herran siunausta. Jatkamme. Yhteydenotot vapaussoturi@gmail.com. Jatkamme taistelua suuremman Suomen asialla. Kiitämme.